Sitten eilispäivän voittaja on muuten vuorossa. Thomas Morgenstern, 3 miestä jäljellä ja yksi heistä jo ilmassa. Thomas Morgenstern, eilen tuli voitto. Ja Morki on löytänyt upean hyppyvireen, mutta kaatuu. Nyt kyllä käy vähän sääliksi kaveria, nimittäin niin loistavaan vireeseen hän on päässyt. Ja oi voi. Aika pahasti lyö naaman tuohon kovaa alastuvan rinteeseen. Ai. Nyt on palkeet on tyhjät ja ilmeisesti jonkinlainen aivotärähdys on kipeätä tekee. Nimittäin niin pahasti harmin paikka. Tätä ei olisi kyllä suonut tapahtuman tässä kohtaa. Kyllä niin. Morgenstern niin sympaattinen. Siinä Suomen joukkueen valmennusporukkaakin sitten tulee taputtamaan, antamaan tukensa siinä Poinnerille. Nyt on muuten sattunut kyllä siellä ihan oikeasti. Sinnikkäästi Morgenstern kova taistelija. Katsotaan. Tässä nähdään, että pikkusen sinne kannat yhteen. Suksi kantaa niin rajusti, että mitä tehtävissä. Tässä tämä isku tulee. Katsokaa. Aika pahasti lyö tuon pään. Vielä tulee sillä tavalla, että tulee suoraan naama edellä, niin se on aika tälli, joten vähän näytti siltä, että ei ollut ihan tajunnan taso Morkilla tallella. Mies yritti sieltä vielä jaloilleen, mutta taisteli ei. Sieltä ylös, että hän omin jaloin täältä kyllä lähtee, että ei mitään. Ja sitten kyllä lähti tasapainokin siinä. Tää oli kyllä tosi ikävä juttu. Ei, no eihän näitä se olisi kellekään, mutta varsinkaan Morgensternille, jolla on nyt vähän koetellut viime aikoina muutenkin. Ja mies on sieltä vaan sitkeästi tehnyt töitä ja palasi pitkän suvantovaiheen jälkeen eilen voittajaksi. Ja nyt sitten tällä tavalla, mutta tää on hyvä ja loistava hyppy vielä oli tuohon asti ja kaikki, nimenomaan. Että siinä ei ollut mitään. Niin pituutta oli 141 metriä tälläkin hypyllä, mutta tämmöisiä työtapaturmia tietysti sattuu mäkihypyssä ja nämä riskit tiedetään, että onneksi näitä sattuu harvoin, mutta välillä aina nähdään. Tässä nähdään, että vaan kilkkaa tuolta kannat yhteen ja niin rajusti lähtee tuon suksia, kun mies ei saa yhtään vastaan, tulee niin pahimpaan mahdollisen. Just kääntyy toi alamäen kaare silleen, että se kääntyy tasamaaksi, niin siinä se kaikista kovin voima on, ja kun suoraan naamailla tuohon jäiseen rinteeseen, niin kyllä aika tälli on. Toivotaan, että siinä nyt ei mitään ja Morkillakin on ollut näitä tällä ja kyllä urallaan siis. Nyt jos täytyy toivoa, että mitään sen pahempaa siinä ei olisi, että toivottavasti mies selviäisi nyt ihan pelkällä aivotärähdyksellä. Kilpailujohtaja Walter Hoferkin kävi siellä katsomassa, mikä on tilanne. Morgenstern lähtee tästä näin. Yleisö arvostaa, yleisö antaa totta kai tukensa ja tsemppinsä tässä Morgensternille. Erittäin hyväkäytöksinen ja reilu kilpailija Thomas Morgenstern, joka oli kunnia tavata Klingenthalissa ja keskustella. Arvostaa muun muassa Janne Ahosta suunnattomasti ja kaikkea hyvää nyt Morkille.